No niin, nyt ollaan todistamassa maailman suurinta syntiä. Tällaista ei saa kukaan ihminen koskaan tehdä. Tää on jotain aivan hirveetä. Meillä on täällä tänään krappapullo. Tää on niin hirveetä töhnää, mä en ymmärrä miten ne italianot makaronit voi juoda tätä. Ja nyt menin ostamaan tän pullon, ja kukaan ei pysty yksinkertaisesti tällaista juomaan, niin tää on pakko kaataa pois. Mulla oli pakko kuvata tää, mä en ole koskaan aikaisemmin tehnyt mitään tällaista. En ole koskaan tehnyt mitään vastaavaa. Ja niin, ei siitä sen enempää sitten. Se on vähän niinku viimeinen voitelu. Vittu, kun mennään tästä.